Moikka! Venäjän raakalaismainen hyökkäys Ukrainaa vastaan jatkuu. Ja ne rauhanohjukset, siis mun nuoruudessa rauhanjärjestöt vastusti niitä amerikkalaisia ohjuksia, ne neuvostojen ohjukset oli niitä rauhanohjuksia. Ne on nyt käytössä, siis mukaisesti Ja niillä pommitetaan ukrainalaisia siviilikohteita, viimeksi isoa kerrostaloa, kymmeniä kuolleita, aikuisia lapsia, kaikki siviilejä. Siinä rauhanohjukset käytössä. Tärkeää on nyt, että tänään perjantaina, kun kokoonnutaan pohtimaan Ramsteinissa Ukrainan aseellista apua, että kaikki se, mitä Ukraina tarvitsee, se sille annetaan. Keskustelu jatkuu. Ja tällainen Teija laakso ihminen kirjoitti noin viikko sitten Hesarissa, että venäläisiä ei pidä demonisoida, ei sotilaita eikä muitakaan. Ja mä olen samaa mieltä. On suorastaan typerää demonisoida yleisesti ottaen venäläisiä esimerkiksi Suomessa. Se vain pelaa Putinin pussi. Mutta sitten tämä Teija Laakso kirjoitti kummallisen jutun. Se sanoi näin, sitaatti, jo nyt on nähtävissä, kuinka rauhan puolesta puhujat leimataan putinisteiksi. Ei leimata. Mä olen rauhasta puolesta puhuja. Kaikki muut täällä eduskunnassa, tai lähes kaikki, on rauhasta puolesta puhuja. En ole huomannut, että ketään meistä leimattaisiin putinisteiksi. Mutta teidän laakso sellaista rauhaa, jossa lopetetaan Ukrainan auttaminen, jotta saadaan nopeammin sota loppumaan. Se on vähän sama kuin, että tuolla kadulla iso mies hyökkäisi puukolla pienemmän viattoman ihmisen kimppuun, rupeisi hakkaamaan sitä puukolla, muut menis auttamaan, niin Teija Laakso ja muut tällaiset sanoisivat, että hei, lopettakaa sen pienemmän auttaminen, niin saadaan tämä tappelu nopeammin loppumaan. No kyllä se nopeammin loppuu, kun se iso hakkaa sen pienemmän kuoliaksi. Sekö muka olisi oikein? Eilen täällä eduskunnan kyselytunnilla keskusteltiin valtion paisuneista korkomenoista, jotka menot on tietysti pois erilaista hyvinvointipalveluista ja muista tärkeistä asioista. Somessa ja mediassa kuitenkin eilisen päivän iso juttu oli translaki. No mä ymmärrän sen, että iso juttu on nämä hallituksen menettelytavat. Nimittäin Sanna Marin pääministeri sanoi sen luonnonsuojelulaki kiistan jälkeen, että jos vielä kerran vedetään välistä ja rikotaan pelisääntöjä, niin silloin tämän hallituksen tie on käyty loppu. No ensimmäiseksi demarit rikko pelisäännöt käytännössä vetämällä välistä tässä energiatukiasiassa. Ja nyt sitten keskustan kolme edustajaa, eli kaikki edustajat sosiaali- ja terveysvaliokunnassa äänesti translakia vastaan, hallituksen esitystä vastaan. Mutta ymmärrän hyvin sen, että vaikka pääministeri Marin eräällä tavoin joutui syömään sanansa, niin ymmärrän hyvin sen, että ei tätä hallitusta tähän ryhdytä pääministerin toimesta kaatamaan. Voi sanoa, että hallitus on jo vähän niin kuin kaatunut, mutta se on pystyssä, koska täällä pelisäännöistä livetään ja hallituspuolueyhteistyö on mitä on. Tämä translaki on ollut muutenkin esillä ja ihan en ymmärrä, miten se on noin tärkeä asia ja päätin, että en tässäkään sitä käsittele, mutta sanon kuitenkin nyt sen, eli itse sorrun, että tämä on pienelle määrälle ihmisiä Suomessa hyvin tärkeä. Sitä en kuitenkaan ymmärrä, että tässä laissa esitetään, että myös miehen pitää voida synnyttää. Eli kun nainen, joka on kehollisesti, biologisesti nainen, kokee olevansa mies ja korjaa sukupuolensa mieheksi, niin tämän lain jälkeen hän voisi kuitenkin edelleen synnyttää. Ja mun mielestä se on outoa, että miehen pitää voida synnyttää, ja mun mielestä ne, jotka tätä vaatii, niiden pitäisi perustella, miksi se on ok, eikä mun niinkään, miksi se ei ole ok. Lopuksi vähän spekulointeja, kun mennään kohti vaaleja. Monia on ihmetyttänyt se, että Sanna Marin on ollut niin ärhäkkä, tai punainen, jos halutaan tätä ilmaisua käyttää viimeaikaisissa paneelikeskusteluissa. Hän on sanonut ensin, että ei perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen, ja sen jälkeen tiukasti, että perussuomalaiset on rasistinen puolue. Mä itse ajattelen, että tähän hänen tällaiseen retoriikkaan on useampi aika järkevä syy. Ensinnäkin on Demareiden ja Marinin kannalta edullisempaa, että keskustellaan vaikkapa perussuomalaisten rasistisuudesta tai yleensä tämmöisistä muista aiheista kuin siitä, miten tämä hallitus on hoitanut tämän maan taloutta. Taloudessa on kuitenkin viime kädessä kyse ihmisten leivästä ja toimeentulosta. Marin ei halua, että puhutaan siitä, puhutaan siitä, miten kaikki on hoidettu velaksi ja velat on jätetty muiden maksettavaksi. Se on eka syy. Puhutaan mieluummin persujen rasistisuudesta ja siitä, miten demarit on vastavoima perussuomalaisille. Toinen syy liittyy juuri tähän. Pyritään olemaan keskustelun toinen napa. Perussuomalaiset olisi toinen napa ja demarit olisi toinen napa ja heidän välillä käytäisiin tätä keskustelua. Tämähän aktivoi perussuomalaisten kannattajia totta kai myös. Ja katsomosta voidaan tulla äänestämään, kun koetaan, että mitä toi pääministeri meni meitä rasisteiksi haukkumaan. Mutta Marinin kannalta ja Demareiden kannalta olla keskustelun toinen napa, kun toinen olisi perussuomalaiset ja kokoomus sinne häipyisi vähän niin kuin väliin, niin voi tuntua edulliselta. Ja kolmas järkevä argumentti Demareiden ja Marinin kannalta on se, että kun Marin ja Demarit haluavat kisata ykköspaikasta, nehän on nyt Kallupeis kolmantena, ne tarvitsee lisää kannatusta, niin kuin tietysti kaikki puolueet haluaa lisää kannatusta. Demareiden kohdalla se voi tulla käytännössä lähinnä heistä vasemmalta, vihreiltä ja vasemmistoliitolta, heidän äänestäjiltään. Ja se, että Marin asemoi demarit niin vahvasti tämmöiseksi anti-perussuomalaiset puolueeksi, se madaltaa kynnystä jonkun vasemmistoliiton tai vihreiden äänestäjän äänestää demareita, jotka ovat selkeästi siis kieltäytyneet yhteistyöstä perussuomalaisten kanssa ja jotka näyttäytyvät tämmöisenä vastavoimana perussuomalaisille. Tässä on mun mielestä kolme hyvää syytä, jotka liittyy tietysti toisiinsa. Miksi Sanna Marinin on ollut edullista olla hyvin aggressiivinen, ärhäkkä, perussuomalaisia haastava näissä vaalipaneeleissa ja miksi hän on nyt ollut tällainen Marin the Red, punainen Sanna Marin. Ei muuta. Moikka!